Soteen liittyen selkeästi se tavoite on se, että meidän maakunnassa pitää löytää semmoinen yhteinen toimintatapa niin, että me koetaan, että meillä on yhteiset asiakkaat ja yhteinen maali sillä meidän työskentelyllä. Haetaan oikeasti sitä sote-integraatiota niin, että se näkyy arjessa ja asiakkaat myös kokee sen, että ne saa kokonaisvaltaisen palvelun ja laadukkaan sellaisen.